Moikka kaikille, se olisi Tuli, tää taas. Ja ennen videon alkua ihan älytön kiitos yli 200 tilaajasta. Ootte parhaita. Ja koska mä oon laiska, enkä jaksa keksiä mitään spessua, niin linkatkaa tonne alle, että mikä olisi teidän mielestä hyvä spessuvideo. Mut nyt mennään oikein videon pariin. Eli joo. Eli me stailataan offical tänään. Ja koska ne on halveen tulossa, niin voitais kokeilla joku halveen lukki tähän. Ja mä en nyt on varma, että saanko mä käyttää ton tyypin rahoja, niin mä en nyt käytä. Ois pitänytkään kysyä ennen kuin alkaa stailaa. Jes, silloin tää. Ja mulle voisit laittaa viestiä MSP:ssä, en suutu jos laitat. MSP:ssä ei tule läheskään niin paljon viestejä, mitä ihmiset luulis. Tarkis, että toi kameran päällä olisi vähän kiva vahvet leitekseen täällä. Mä en sit muista. Et jos sä oot sillä stailauslistalla, niin ilmoita mulle, et millä numerolla oot, koska mä en löydä sitä kolmosta nyt mistä tää. No en oo kyllä etsinytkään. Ilmeisesti kun mulle tulee kumminkin nyt niin paljon viestejä, et mä en jaksa alkaa koluta läpi niitä. Kaikkia. Tästä saa hyvä. Tällähän löytyy. Tällähän löytyy. Olen iloinen ihminen. Noin lähtee pois, jos otetaan toinen. Niin. Okay, eli tässä on tämä. Ihana maskeeraus. Miksi Halloween muuten joku mä kuvan tätä? Mä en oikein tiedä. Ottakaa hetki, mä katon nopeasti meniksi. Tietysti mä en löytänyt yhtään mitään Halloweenista. Ja tietysti MSP päätti just silloin lakittaa tätä niin, että mun joutu mennä tästä asusta. Tai tästä pukeutumisesta pois. MSP on sitten ihana, Mut nyt me luotetaan MSP:hen siinä asiassa, että kun on ne kaikki Halloween, tämä tehtäis Halloween. Vaikka oikeesti mä en oo yhtään varma. Täytyisikö meidän sittenkin tehdä joku ihan normiluukki? Nää tällä mennään. En osaa päättää. No totta kai kun mä teen luukki, niin ikinä siinä luukista ei oo mitään, mitä olisi niinku tarkoitus tulla. Eli muutin mieltä, niin ei tehdä halveen luukki. Olen pahoillani niin etukäteen, jos muuta vielä mieltäni uudelleen. Tässä voisi olla tää luukki nytte.
koska mä sillä vaan ajattelin, että jos ei ole niinku Halloween enää, Halloweenin aika, niin en halua, että tälle ukolle tulee viestejä, jos kysytään, että hei, onks hakketi, koska mun luukki on sellainen. Tietystikään tää ei hyväksy tätä. MSP on tänään tosi mukavalla tuulella. MSP, olenko oikein sanonut, kuinka mukavalla tuulella sä oot? Huomatkaa siis sarkasmi. Nyt se. Mut eipä tässä muuta. Kiitos vilkaisesta tilasta. Moikka!